mikä sulla on kipeä tai mikä sua vaivaa. Ja nyt Mavlon, mä kysyn sulta. Joo. Mikä sulla on kipeä? Pää. Pää. Pää on kipeä. Voi ei. Miksi sulla on pää kipeä? Minun pää kipeä. Mulla on pää kipeä, koska? Koska minä paljon töissä. Joo, teen paljon töitä. Teen paljon töitä, teen ehkä liian paljon töitä. Joo, hyvä, kiitos. Elena, mikä sulla on kipeä? Minulla on jumissa kaula. Kaula kipeä. Kyllä. Jumissa. Mikä? Viestytä jumissa. Tai... Jumissa, joo. Jumissa. Onko se täältä takaa vai edestä? Takaa. Takaa. Sitten sä voit sanoa, että mulla on niska kipeä. Ai, kyllä. Mulla on niska kipeä. Toi on, Elena, tosi hyvä toi. Ja se on tosi tyypillinen, että mulla on niska jumissa. Mulla on niska jumissa. Koska minä koko ajan istun tietokoneella. Joo, arvaan. Istun tietokoneella. Mä luulen, että... Voit sanoa myös, joo, voit sanoa myös, käytän tietokonetta, koska mä... Koska mä käytän tietokonetta ja mä istun, ei ole hyvä asento, kyllä, jo. Vaan vähän näin. Mä voin kirjoittaa tänne vielä, olen huonossa asennossa. Olen huonossa asennossa, eli vähän näin. Hyvä. Mitä, Elena, sä teet, että niska ei ole jumissa? No, minä harrastut voimistella. Joo. Joka päivä. Kyllä, mä voimistelen joka päivä. Mä harrastan voimistelua joka päivä. Se auttaa. Kyllä. Joo. Ja sitten sellainen, mitä voi tehdä, niin esimerkiksi, tiedätkö mitä tämä on? Mä teen näin. Tai näin. Kaksi runnaa sä väitsit? No. Mä kirjoitin. Mä... Venäjäksi massage. Ahaa, joo, se on venäjäksi ja myös englanniksi sama massage, mutta se on niinku, hierotko itse? Kyllä. Joo. Kyllä. Mä hieron. Niin, kyllä. Mä hieron niskaa. Kyllä. Mä hieron niskaa. Eli kyllä. Se on se massage. Ja kyllä. Sitten voi olla sä venyttelet. Se on kyllä. Englanniksi stretching, mutta en tiedä, mitä se on venäjäksi. Tiedätkö, tai mikä sana se on venäjäksi? Растягивание. Апуа. Венюта. Растянуться. Растянуться. Tai пакинуться. Pakinutsa. Joo, se oli vähän helpompi. Mutta... Joo, mutta suomeksi venyttelen. Kyllä. Kyllä. Kun vauva.
Kuin vauva. Joo, hyvä. Hyvä, kiitos Elena. Mavlon, mikä sulla on vielä kipeä? Mikä sulla on kipeä? Kaula. Kaula. Mulla on kaula kipeä. Joo. Miksi on kaula kipeä? Minä... kun mä teä juotan. Aha, joo. Joo, mä ajattelen, se on kurkku. Koska kaula tässä ja kurkku täällä sisällä. Kurkku kipeä, mulla on kurkku kipeä. Punainen tämä. Kyllä, kyllä. Mulla on kurkku kipeä. Kurkku on punainen. Joo. Se on täällä sisällä. Kurkku on punainen. Ja sinä juot kuumaa teetä. Joo. Mulla on punainen kurkku. Joo. Kurkku on kipeä. Ja sama juttu, kaikki body parts, kaikki ruumiin osat. Mulla on maha kipeä, mulla on vaikka käsi kipeä, hammas kipeä. Kyllä. Onko Mavlon vielä joku kipeä? Ja mikä vielä on kipeä? Mitä tarkoittaa vielä? Vielä toinen. Sulla on kurkku kipeä, pää kipeä, ekstra. Hammas kipeä. Hammas kipeä. Joo. Okei, okay, joo. Mulla on hammas kipeä. Hyvä. Mulla on hammas kipeä. Tai ei hyvä. Hammaslääkäri. Täytyy mennä. Joo. Aivan. Niin. Hyvä, kiitos. Nyt mä tyhjennän tämän ja mennään eteenpäin. Ja katsotaan täällä. Täällä on vielä vähän sanoja. Mutta kun menet lääkäriin, niin sinä puhut lääkärin kanssa. Ja lääkäri kysyy sinulta tämän kysymyksen. Mikä sinua vaivaa? Mitä oireita sulla on? Mitä oireita sulla on? Ja toi oire on sama kuin symptom. Oire. Oire. Lääkäri haluaa tietää, mikä oire sulla on. Ja sä vastaat, mulla on nuha, mulla on kurkku kipeä, mulla on maha kipeä. Ja nyt Elena, mä kysyn sulta ensin. Mä olen tohtori Marja ja mä kysyn sulta, että mikä sua vaivaa? Mitä oireita sulla on? Mulla on allergia. Aha. On nuha. Okei. Okay. Vettävuutta. Mm-hmm. Ja silmä itkettä. Joo. Nenä ja silmät vuotaa. Joo. Toi on hyvä sana, toi vuotaa. Eli voi olla, että nenä vuotaa, silmät vuotaa. Mm-hmm. Joo. Onko sulla usein allergia? Ei usein. Kuin kasvaa puitte. Joo. Vain kun puut... onko niinku se, ne lehdet kasvaa? Kyllä. Joo. Mä laitan tähän, kun lehdet kasvaa,
Tiedätkö, mitä se pöly on, mitä tulee puista? En tiedä, en muista. Siitepölyä. Kun on siitepölyä, on allergiaa. Joo, kyllä, hyvä. Kiitos. Mavlon, mitä oireita sulla on? Mikä sua vaivaa? Minä... missä minun kipeä? Joo, mikä probleema sulla on? Minä stressi. Pää kipeä ja se on hyvä. Mulla on stressiä ja pää kipeä. Onko vielä? Minä flunssi. Ahaa. Mitä? Mulla on myös flunssa. Joo, vähän flunssi. Joo, onko sulla kuumetta? Anteeksi, mitä? Onko sulla kuumetta? Onko tämä? Joo. Flunssa ja kuumetta. Kuinka monta astetta kuumetta sulla on? Kolme. 3.9. Pilkku. Kahdeksan. Hui, nyt sinun täytyy mennä lääkäriin heti. Hyvä. 39.8 astetta on tosi kova kuume. Joo. Tosi kova kuume. Nyt on kova flunssa. Joo. Sitten mä voin sanoa sinulle, että parane pian. Parane pian. Kyllä. Hyvä. Okei. Kiitoksia. Elenalla on allergia ja Mavlonilla on tosi kova kuume. Nyt mä tyhjennän tämän sivun ja mennään taas eteenpäin. Katsotaan ihan vähän. Täällä on vielä lisää, mitä probleemia voi olla. Mutta nyt kun me olemme lääkärissä, lääkäri normaalisti haluaa tietää, kuinka kauan. Elena, kuinka kauan sulla on ollut allergia? Allergia on 1 viikko. Aha, joo. Se on ollut 1 viikon. Mun allergia taikka mun oire. Joo, okei. Entäs Mavlon? Kuinka kauan sulla on ollut 39 astetta kuumetta? Se on 2 päivää. Hui. 2 päivää. Se on ollut 2 päivää. Minä voin myös kysyä näin, että milloin se alkoi? Milloin se alkoi? Eli jos on 2 päivää, Mavlon, -2 päivää, milloin se alkoi? Joo. Joo, nyt on maanantai, eilen oli sunnuntai. Mikä oli ennen sunnuntaita?
maanantai, sunnuntai, Kyllä. Milloin se alkoi? Se alkoi lauantaina. Lauantaina. Kyllä. Hyvä. Joo. Kiitos. Ja Elena, mä kysyn vielä sulta sama. Milloin sun allergia alkoi? Ensimmäinen maaliskuussa. Joo. Maaliskuun. Mä voin laittaa tähän maaliskuun ensimmäisenä päivänä. Tai sitten mä sanoisin ehkä itse, että maaliskuun alussa. Kyllä. Joo. Maaliskuun alussa. Kyllä. Hyvä. Se on tärkeä kysymys. Lääkäri normaalisti kysyy tämän. Ja sitten mulla on pari tehtävää. Te voitte, nyt kun teitä on kaksi paikalla, niin voit valita tästä listasta yksi tai kaksi repliikkiä, mitä sinä puhut. Ja nyt ehkä Mavlon, sä olet nyt lääkärissä. Mitä sä puhut lääkärille? Mitä puhut lääkärille? Numero yksi. Minä minä sanon lääkäritä. Kyllä, minä olen lääkäri Marja nyt. Mitä puhut? Hei lääkäri. Hei. Minä pää kipeä ja minä ei hyvin. Ja en voi hyvin, joo. Kolme yhteensä astetta. 9 Se on ihan hyvä. Mulla on 39 astetta kuumetta. Joo. Hyvä. Tämä on ok. Kiitos, Mavlon. Ja Elena, mikä numero on sulla? 2 Okei, joo. Hyvää päivää. Päivää. Minulla on Juska ja Luha. Kova Juska ja Vettä Nuha. Nenävuota. Nenävuota. Joo. Nenävuota. Joo, kyllä. Joo. Onko muita oireita? Ei. Ei muuta. Joo. Hyvä. Sitten se riittää. Kiitos, Elena. Ja Mavlon, sinä voit vielä ottaa yksi. Haluatko numero 3 vai haluatko toinen numero? 3 numero. Mitä tarkoitse? Täällä. Täällä on paljon kipeä. Lapset. Lapsella usein tämä. Joo. Mitä puhut lääkärille? Hei lääkäri, minun tyttön korvat kipeä. Korva kipeä. Hyvä. Mitä minä teen? Apua. Joo, mitä minä teen? Auta. Minua.
Ja mitä tyttö tekee? Onkohan... Joo, hän... istut. Joo, ja se kun hän... Hän itkee. Hän itkee. Tyttö itkee paljon. Joo, hän itkee. Joo, kyllä. Se on hyvä. Mihinkäs mä laitan? Mä laitan tonne, niin se näkyy. Joo, hyvä. Kiitos, Mavlon. Ja vielä Elenalle toinen. Mikä numero? 4. Joo, okei. Päivä. Okei, päivä. Minulla on ihotuma. Iho on kutita. Ja punainen. Ja se on punainen. Kyllä. Joo. Onko muita oireita? Ei. Joo. Hyvä. Sitten voi olla, että sinä menet labraan, laboratorioon tutkimuksiin ja katsotaan. Hyvä. Kiitos. Tässä on 11 tehtävää. Me emme tee tänään kaikkia, mutta voit itse treenata lisää. Haluatko kysyä joku sana tästä listasta? Ei. Joo. Kiitos. Joo, sitten ei. Mennään vielä eteenpäin. Nyt vielä ihan lopuksi pari fraasia. Ja tässä nyt kun sinä olet sairas ja sinä olet työpaikalla töissä tai sinä olet koulussa, sun täytyy soittaa opettajalle tai pomolle, että sä olet sairas. Mitä Mavlon puhut? Minä puhun. Alo, hei opettaja, mitä kuuluu? Joo. Tänään minä ei menen koulussa. Joo. Koska? Koska minun pää kipeä. Joo. Tänään. Minä. Mitä sä teet tänään? Minä nukun. Kummatea juoda ja nukun. Nukun, lepään ja juon kuumaa teetä. Minä nukun tai lepään ja juon kuumaa teetä. Joo, hyvä. Kiitoksia. Entäs Elena? Sä olet sairas ja sä soitat ehkä pomolle. Kyllä. Mitä no, sanot? Hei. Minä en mene töihin, koska olen sairas. Minä ajan lääkärille. Ja kohta tuli. Joo. Terveysasemalle. Okei, joo. Mä voisin sanoa, että minä menen lääkärille ihan kohta. Kyllä. Joo, informoitko minua sitten myöhemmin, että kuinka monta päivää saat sairaslomaa? Kyllä, minä soitan. Kyllä. Joo. Soitan sulle myöhemmin. Myöhemmin. Kuinka? Kun minä tiedän. Niin. Sairauslomaa. Sitten kun mä tiedän. Kyllä. Joo. Okei. Kiitos. Hyvä. Tässä on 2 esimerkkiä ja vielä lopuksi me saimme tervetuloa Kumar. Me olemme just lopettamassa, mutta
Vielä ihan lopuksi tässä on pari fraasia. Mä voisin kysyä ehkä Elenalta ensin. Mitä sä sanot, jos ystävä on sairas? Mä esimerkiksi sanon nyt, että mulla on tosi kipeä pää ja kuume nousee. Mitä puhut? Mitä? Nyt voi Mavlon tai Elena, kumpi vaan voi sanoa. Mitä sä puhut, jos mä olen sairas? No, hei. Minä kyljän mennä. Tai suitte. Sä vaan tapaat. Me olemme ehkä kaupassa kyllä. Ja me joo. Puhumme. Joo. No. Mitä tapahtuu? Mitä on tapahtunut? Tapahtunut? Joo. Mitä oireita? Joo. Ehkä lääkäri kysyy näin. Ystävä kysyy, että miten sä voit? Ah, joo, kyllä. Joo, miten sä voit? Mitä on tapahtunut, miten sä voit? Miltä voi, mä näytän? Kyllä. Voi olla auttaa sinulle. Joo. Tai tarvitse auttaa sinulle. Joo. Joo, voinko auttaa sinua tai tarvitse? Tai apteekissa tai kaupassa ostaa tavaroita. Joo, tarvitsetko apua? Mä voin ostaa kyllä. Vaikka kaupasta tai jotakin. Joo, kyllä. Ja oikeastaan tässä oli se sama, että haluat kysyä ystävältä, miten voi. Kyllä. No, Mavlon, tiedätkö sä, jos... ystävä on sairas, niin mikä on sellainen tavallinen fraasi Suomessa, mitä sä puhut, kun sä haluat, että ystävä on nopeasti terve? Minä puhun. Niin, tiedätkö, mitä sanotaan normaalisti? Jos on aivastus, tämä se on terveydeksi, mutta jos on sairas, jos on kuumetta, ei pian. Tämä, kyllä. Joo. Oletko Mavlon kuullut parane pian? Onko Mavlon uusi sana parane pian? Minä en tiedä, mitä parane pian. Joo, eli jos Mavlon sinä olet 39 astetta kuumetta ja me tapaamme kaupassa, minä puhun sinulle. Parane pian. Toivottavasti nopeasti olet terve. Parane pian. Minä toivon, että sinä olet nopeasti terve. Olet nopeasti terve. Onko Mavlon ok? Voitko puhua? Parane pian. Hyvä. Hei, tosi kiva Mavlon ja Elena, kun teillä oli aikaa tulla juttelemaan minun kanssa. Nyt lopetamme tänään. Onko kysymyksiä? Haluatko kysyä jotakin? Kiitos, hei. Joo, kiitoksia. Kiitos, hei hei. Nähdään hei. Taas. Moi moi.